Tervehdys vaan kaikille ja terveisiä täältä Urho Kekkosen kansallispuistosta. Eletään syyskuun 9. päivää, perjantai-iltapäivä ja ruskavaellus alkamassa. Mulla täällä alkanut jo Niilanpää päivätuvaa ohi. Tulin tuossa jonkun matkaa sitten ja kohta poikkean tätä merkatulta reitiltä sitten tuonne merkitsemättömille poluille ja siitä alkaa sitten viikon mittainen suuri seikkailu. Piti pysähtyä pieni kauraherkku ottamaan tähän. Syöminen jäänyt vähän huonolle tänään. 3.30 lähti linja-auto Jyväskylästä aamulla ja nukkumatta menin edellisenä aamuna 5 herännyt ja nukkumatta menin sitten työpäivän jälkeen sinne ja 3:30 asti aamuyöllä. No pussiin kun siinä pääsin, niin saman tien sitten pistin kyllä silmät kiinni ja yhtä soittoa sain nukuttua hyvin kyllä sitten Ouluun asti. Mulla on tosiaan täällä nyt 7 päivää aikaa viettää ja pikkusen on raakaa reittisuunnitelmaa tehnyt tässä, että pohjalle vähän, että miten täällä kulukisi. Ja mun oli tarkoitus lähteä tuolta Aittajärveltä liikenteeseen, mutta mä en saanut järjestymään kyytejä sillä sopivasti. Taksillahan kyllä pääsisi tuosta, mutta 140 € olisi maksanut, niin pikkusen suolainen hinta yhdeltä lähteä taksilla. Noin 14 kilometriä tuolta Kiilopäältä tuohon Suomuruoktu autiotuvalle, mihin olisi tarkoitus tänään kävellä. Mä oon aika hyvää vauhtia tullut tämän alun nyt tästä ja katsotaan sitten lähempänä siellä, että meenkö siihen vai menisikö sitten tonne Kopsusjärvelle. Se tekee kyllä muutamia kilometriä sitten mutkaa aamua iltaa, mutta sepä on sen ajan murhe sitten. Mutta hieno homma, että just sä oot katsomassa tätä videoa ja ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Tuulee jonkun verran. Vähänpäs hiestä kastuu tossa. Nyt meinaa tulla kylmä, kun se rupes painottaa tuulta. Mähän tosiaan kumppareilla nyt vaellan täällä ensimmäistä kertaa kumisaappailla vaeltamassa. Ja mä sitä vakavastikin mietin sitä kumppareilla vaeltamista tuossa pari viikkoa takaperin, että jos lähtis kumisaappailla vaeltaa. Se sitten jäi kuitenkin se ajatus, että joo, kyllä mä lähden ihan vaelluskengillä. Ja sitten vähän kattelin jo tuossa toista viikkoa sitten, viikko sitten pakkasin rinka. Ja katoin kaikki kamat ja kengät oli kans siinä päällä. Eilen illalla sitten vielä rupesin kattoo. Nostin kaikki kamppeet eteiseen valmiiksi, kun yöllä oli lähtö. Otin sitten kengäkin käteen siitä ja pyöräyttelin niitä vähän katon pohjaa. Mutta hei vitsi, että molemmista kengistä pohjat rikki. Että pintakuvio on lähtenyt irti sillä, että siinä ei paljon ole sitä pohjamateriaalia enää ennen kuin tulee sitten läpi asti. Eihän siinä auttanut muuta kuin, että ei semmosella kengillä kehtaa kyllä lähteä yli 100 kilometrin vaellukselle näin kauaksi. Sitähän on sitten lirissä, jos ja kun ne ei ois kestänyt ihan salettiin näitä. Tää on niin kivisti. Tässä nyt mitä on kävellyt tää alakupätkä, niin kyllä huomaa, että eihän ne nilikkoja tue samalla lailla. Täytyy kyllä vähän katsoa, että mihin astuu. Helpottaahan ne tietenkin sitten noita justiin tuolla lailla. Helpottaahan ne sitten tietenkin noita purojen ylityksiä, kun ei tarvi vähien vesien takia sitten kenkiä riisua kuivalle jalkoja. Sääennusteessa näkyy jotakin hiutalenkuvia, en mitään liikaa. No on niin paljon nuo sääennustekin vaihdellut, että se on parempi vaan kuin katsoo että kiveä, että onko se kuiva vai märkä vai onko varjo vai eikö ole.
On kyllä ihan mielenkiintoinen nyt viikon ajan seurata tätä ruskan etenemistä täällä. Että se ei nyt, siis onhan täällä nyt jo ruska, että oranssia ja keltaista on puissa ja jonkun verran maassakin on. Mutta ei ole vielä ruska parhaimmillaan. Sen etenemistä pääsee seuraamaan tässä niin kuin aitiopaikalla, niin onhan se aika timanttinen juttu. Ja vieläkö sattuisi kelit, vaikka tämmöisetkin näitä. Kun ei sataisi mitään, niin se olisi hyvä homma, mutta sehän olisi liikaa toivottu. Ja kyllä senkin kanssa elämään pystyy, ei siinä mitään. Laitetaan sitä mukaan sitten asianmukaista varustetta niskaan. Joo, mäpä oon valmis alkaa nukkuu vähitellen. Kello on tulleen 10:09. Tässä on rauhoksi saanut laittaa leiriä ja syötyä tuossa. Niin pesty hampaat. Ja tuossa on hyvä tuo telttavalo, ostin tuommoisen. Varmaan vie vähempi batteriakin kuin tuo ottavalo ja sitten se on paremmin valaisee kuin tuo otsavalo. Teltta. Mukava touhuta se teltassa. Jos tykkää lukia, niin luki. Se on nyt himmeimellä, niin tuohon saa niinku päivävalo tai niin kirkkaalle saa. Joo. Eiköhän palata huomenna asiaan, niin ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Yö meni kyllä aika mukavasti. 12 tuntia tuli nukuttu. Kello on 9. Hyvin kyllä teltassa saa nukuttua. Tuolta repustelee vähän ulos kampetta kuivuu ja laittaa aamupalaa. Lähti sitten rauhoksi kohti tuiskokuruun. Semmoinen olisi suunnitelma siitä kohti Luirojärviä ja sitten vielä reilu parikymmentä kilometriä tälle päivään. No joo, aamupalaksi kaurapuuroa mustikkavadelma sekoituksella ja vähän ruisnappeja ja mehukeittoa. Soijaa pukkaa ja pistää puuskuttamaan kapua ylöspäin. Ei oo tullut kevään repoveden reissun jälkeen oikeastaan käytyä vaelluksella rinkakais. Mä linkkaan tuohon se repoveden video, jos et oo kahtonut.
Katoppa, täällä on penkki, niin voi pitää pienen tauon ja ihailla siitä maisemia tonne tuntuun. Siinä voi penkillä istuessa katella sukunattasta ja terävänattasta, joka näkyy tuolla. Siinä on sukunattani ja sitten takana terävänattani. Vintilätunturi on tuossa takana tuo mikä. Tai vieressä. Sen vierettä kuulee menemään. Komian väristä on kyllä. Ja rauhallista. Ai että. Nyt ei haittaa yhtä, että on kumppaaritilassa eikä vaelluskin. Nyt kun on tässä kumisaappailla vaellellut menemään ensimmäistä kertaa, niin kyllä hänellä vaeltaa pystyy sinne mitään ja varmasti jatkossakin vaella tämän alun tuntuman perusteella, mutta mä oon kuukauden 2 kuukautta kävellyt paljasjalkakengillä ja sen huomaa heti sitten, jos laittaa vaikka lenkkarit sen jälkeen, että kun varpaat on saanut olla vapaasti tilaavassa lestissä, niin se lenkkarin jalkaan laittaminen, niin se tuntuu varpaissa heti. Ja sama on sitten näiden kumisaappaiden kohdalla nyt, että kun on käyttänyt niitä paljasjalkakenkiä, niissä on tilaa varpailla olla. Ja nämähän ei ole ahtaat nämä kumpparit, mutta nämä on ahtaammat kuin paljasjalkakenki. Niin sitten varpailla on sitä tilaa vähempiä, mihin on viime aikana tottunut. Niin vähän kihinnuttavat toisiaan. Ja no eilenhän siinä huomasin sen jo eilen ja arvelin, että rakkoa pukkaa. Ja no ei sillä rakkoa vielä ole, mutta mä laitoin kompeita ja pariin varpaaseen tuossa. Niin huomattavasti helpottaa. Täytyy seurata tilannetta sitten tuossa, kun homma etenee. Tarviiko muille varpaille laittaa. Joo, minä pysähtyin tekemään lounasta tähän Harri Haaran jälkeen johonkin tähän. Tuossa viikon jälkeen. Parempi antaa jalakojen levätä ja syyä, eikä menee liian alas energiataso. Nyt sitten jauhelihakeittoa itse kuivatusta aineksesta tulee. Perunat kiehuu. Mulla on perunasipulisekoitusta kuivattuna, niin niistä keitän nuo perunat. On tapa niitten kiehua tuolla kypsäksi. Sen jälkeen heittää loput systeemit sinne. Tekee se vaan hyvää, kun ottaa saappaat jalasta ja istahtaa. 3,5 tuntia on kävellyt tänne. Mulla on mehua ruokajuomaksi vaelluksilla aina. 0,5 litran tiivistepönttö mukana. Niin hyvää ruokajuoma. Ainakin vaelluksilla. Eikö ne heille päästi? Ei veti häistä. Kyllä nuo pitkät kalsarit on vähän liikaa täällä. 16 oli lämmintä. 16 oli lämmintä aamulla, kun mä lähdin tuolta tuvalta. Mulla on pitkät kalsarit jalassa. Tuulen virekkää käyttäjälle. En tiedä. Eilettäin tuuli niin kovasti paikoitelle. Silloin se oli ihan hyvä, että oli. Oliskaan nuo voinut ottaa pois. Eipähän ainakaan paleilla. Se on pääasia. Joo, minäpä jatkoin tuosta Tuiskukurulta kohti Luiroista 0,5 tunnin tauon jälkeen. Istuskelin vaan siinä ilman kenkiä kuistilla ja rupaattelin jonkun kanssa.
Ampupään juurella. Kyllä sitä vaan ihminen tuntee itsensä pieniksi tämmöisen. Tässä ampupään juurella, kun kävelee tätä polkua, niin erikoisen näköisiä tuommoisia. Niin kuin ne olisi ladottu nuo kivet tuohon päällekkäin. Mutta kyllä kai ne on jääkauden jäljiltä siinä. Niin herkullisen näköisiä mustikoita, että pakko pysähtyä syömään. Rinkassa oli lähtöpaino semmonen 27-28 kiloa tänne kun lähti. Punnitsin tuossa UKK-portilla sen lähtiessä. Siinä ei ollut itse asiassa kamera ei ollut eikä jalusta siinä mukana, mutta mitä niin kuin selässä kannan, niin oli sen verran. Että onhan se kieltämättä aika paljon. Paljon kyllä, että mulla on aika painavia nuo minun varusteet, niin kuin trangia esimerkiksi, niin yhdelle vaeltajalle, niin onhan se kyllä törkeän iso keitto, tai keitin, mutta se onkin hankittu sitä varten, kun perheen kanssa retkeillä. Silloin se on oiva kampe. Muutamat muutkin varusteet niin painaa kyllä aika julumetusti mulle. Täytyy niitä sitten ajan kanssa yksi kerrallaan päivitellä. Ei mulle ole ongelma tuo rinkan paino. Totta kai sitä mieluummin kevyemmällä kulkee, mutta en minä ole nähnyt mitään ongelmaa ikinä sen kanssa. Mulla painaa rinkka 25 kiloa tai jopa yli. Se kevenee semmoisen puoli kiloa per päivä täällä reissussa. Ruoat paino jotakin ilman voita ja nesteitä, niin muistaakseni 450 grammaa per päivä tai jotain semmoista. Niin ja ilman herkkuja. Niitä on aika paljon sitten. Äsken piti vähän hierasta silmiä, kun rinnettä alaspäin kävelin. Mutta mikä oranssi sillä tulee vastaan, niin jättiläisjumppapallo tuli semmonen oisko metriä halaka sieltä ja sitä herra työnsi ylöspäin sillä tulemaan. Oli 100 kilometrin vaelluksella työntäen sitä jättiläisjumppapalloa. 4. syksyä nyt tekee sitä. Terveisiä vaan vaeltajalle pallon kanssa, jos katsot tätä videota. Oli mukava hetki rupatella siinä. Ai että. Nyt on perillä luursella. On kyllä koive pikkusen kivi. Nyt vain vähän aikaa lepputtaa jalkoja ja lyö teltta tuohon pystyyn. Kahtua sitten sitä saunahommaa. On kyllä komian näköistä. Se on yö tullut Luirojärvelle. Huomenta. Joo, se on yö Luirojärvellä takana. Mennäs paleella. En tiedä, en ole vielä kurkannut ulos, että onkohan sillä ollut mahdollista pakkasta, mutta kylmää on ollut kyllä. Vettä tuo kamerallissakin näköjään huuruu. Mä et sä rupiin kohta ylös ja ruveta sitten miettiä tätä päivää eteenpäin. Katsoo vähän, että minkälainen sää siellä, että kiipiesikö Sokostille. Oli yöllä melko kylmä. Paleili varmaan jostain 1 asti. Laittoi sitten villapajakin päälle. Tai itse asiassa mä laittoin tätä valmiiksi jo päälle ja silti paleili. Ei voi johtua siitä, että olisi ollut hikinen tai hikiset vaatteet, kun saunassa kävi illalla. En tiedä miten, ei tällä pakkastakaan ole ollut. Ei kyllä lämminkään ollut aamulla, mutta tuli vähän ajatusta, mä olisin tuohon Sokostille lähtenyt käymään tänään, mutta se on ihan sumussa tuolla ja varmaan jossain 500 metrissä menee sumuraja arviolta tällä hetkellä, kun katsoo tuota Luiron rannalta Sokostille.
sääennusteen tuossa tila-asia. Niin näyttää, että olisi pilvistä koko päivä, että huomenna voisi vähän olla aurinkoakin. Sitä sitten mietiskelin, että onko sinne niinku järkiä lähteä kapuamaan, jos se on sumussa. Ei sieltä näe mitään, eikä siellä näe mitään. Mutta täytyy vielä miettiä, että onko se tässä täysin vapaapäivä. Huomenna jatkaisi sitten matkaa vai lähtisikö iltapäivästä sitten kävelee tuohon Hammaskurua kohden. Ja siitä sitten huomenna Anterin mukka. Ne Anterin mukkaan niin kuitenkin olisi ajatus mennyt. Ja sitten pitää mielessä kuitenkin se, että vaikka nyt on vasta sunnuntai, niin torstaina täytyy olla semmoisen, sanotaan 4 tunnin päässä kiilopäältä. Niin. Siinä on niinku askelmerkit. Löin sitten lopulta kimpsut ja kampsut kasaan ja lähin sillä lailla, että suuntana tänään on Hammaskuru. Oli vielä hetki sitten ajatusta en mene Sokostille, mutta nyt kun hain rannasta vielä vettä, niin mä katsoin, että sehän ei oo enää sumunpeitossa nimeksikään, niin mä tein sitten sillä lailla, että mä kapuan Rinkan kanssa Sokostille. Hullu homma, tiedän. Ja sitten siitä menen niitä muutaman tunturilaen kautta tai sieltä tuntureilta laskeu sitten toiselta puolelta kuitenkin alasta. Niin jostain mikä kärppä se oli, kärppäpää. Nuotiopaikan luota kohti Hammaskurua. Sieltä Luirulta Sokostille mentäessä on pitkospuut ja parhaat päivänsä aika lailla nähdään. Tuossa ruokailuaikana aukesi tuo pilviverho tuosta ja aurinko rupesi paistamaan. Tää on hirveän mukava homma ylipäätään ja nyt varsinkin kun matkalla Sokostille, niin sieltä saattaisi nähdä jotakin muutakin kuin varpaat. Siinä näkyy tuo Loirojärvi, jonka rannalta aamulla läksi. Tai päivähän se oli. 11 aikaa. Vai 12. Enää ei oo jäljellä kuin loput. Oho. Täällä vähän se tuulee. Siellä on Luirojärvi, josta lähettiin aamulla. Ja näkee nimittäin lähelle ja kauaksi. 713 metriä merenpinnan yläpuolella. En tiedä onko korkeimmalla kohdalla, mutta
On kerta kaikkia komien näköistä. Sen verran kylmä, että pitää ruveta etsiä reittiä tätä Hammaskurua vähitellen. Mistä täältä on helpoin ja turvallisin mennä alas. Ja missä pääsee sijaitsi. Mutta ei kovin hirviä mutkaa tekisi. Joo. Noin vaan sitä selvitti alas kivikosta. Mua 100 metriä on vielä tuohon polulle. Mikä vie sitten? Mikä kärppäpää se on? Sen kautta Hammaskuru. Polku löytyi, niin proteiinipatukan mittainen tauko. Sitten tuohon matkalle. En edes muistanut, että mulla on rusinoita matkassa. Siellä kohoaa Vuomapää, 687 metriä merenpinnan yläpuolella. Yksi teltta näyttää ainakin olevan. Katsotaan joku tupa säkettää. Jos tupa on tyhjä, niin mä menen sinne. Joo, mä tulin tähän Hammaskurun autiotupaan yöksi. Yksi kaveri on tässä mun kanssa. Ei muuta kuin hyvää yötä. No joo, huomenta taas. 4. vaelluspäivä lähtenyt käyntiin. Läksin justin tuosta Hammaskurun autiotuvalta kohti Anterin mukkaa. Kaiketi joku 13 kilometrin päivämatka tänne. Kävelläänpä tänään ihan rauhoksi. No varpaat rupeaa kuoriutuu kohta. Siellä kompeidin laitoon paikalleen. Olin tosiaan tuossa autiotuvassa yötä, kun siellä ei ollut kuin yksi hemmo ennen minua, niin mä sitten jäin siihen yöksi. Teltassa oli pari kaveria pihalla. Olikin mukava nukkua sinne lämpimäseen rauhoksiin touhuille. Noin, sai kumpparikin kuivaksi taas. Sää on puolipilivinen. Tai itse asiassa pilivinen nyt, mutta pitäisi tuolta edeltäpäin näyttääkin, että rupeaa jo vähän kirkastuu puolipiliviseksi. Ei oo sadetta ennustettu tälle päivälle. 53 vaareheittiä on lämmintä. En nyt ulkoa muista paljon, kun se on celsiuksin. Joku 6, 7, 8 astetta varmaan. On täällä ehkä 10 astetta. Se tuo Inritsi näkyy vaareheittinä mulle kertoo lämpötila. Joo, unohtu nuo matkasauvat tonne tuvalle. Piti vielä palata hakemaan. Joku reilu kilometri ei kävellä. Sitten se kilometri takaisin. Tai reilu. Vähän rupes vettä ripottelemaan tuossa. Roikastaapa ilmaa. Pitää sitten katsoa, että minkä verran pystyy kuvailemaan. Jos se rupeaa sateella. On se kuiva pussissa välillä suojassa tää kamera, silloin kun ei kuvaa. Ettei se kastu. Täytyy laittaa tuohon juomapulloon taas noita Dexali Pro Hydration poretabletteja pari kappaletta, niin siitä saa vähän suolaa ja magnesiumia ja kalsiumia ja muitakin vitamiineja siitä. Ihan hyvää makuustakin sitten tämä. Se vähän kun joi pelkkää purovettä, niin kyllähän se janoon niinku vie. Mutta jää semmonen kuiva tunne tonne kurkkuun. Antaa nyt tuossa poreilla kohta sitten hörpätä siitä. Vähän on nuhujunen keli tänään.
Ei oikeastaan hirveästi haittaa. Hiki se tulee nytkin vaan. Vähän raikastaa ilmaa tuossa. Anteripään tunturi, 615 metriä korkea. Jaha, sus tuli paikka ja lounaspause. No sopiva. Tuossa on tuo kielitunturi, niin ihan näppärän näköinen. Ihan näyttävän näköinen lounasmesta. No joo, nyt taas jaksaa, kun lounas syöty. Kävellä viimeisen 5 kilometriä Anterin mukaan ja sit sauna. Tää on suoraa paanaa tästä. Mennään tässä jokivartta tonne perille asti. Mä oonkin tänään tossa kävellyt ton saman kaverin kanssa, joka tuolla oli siellä Hammaskurun tuvalla yötä kanssa. Ollaan yhtä matkaa tultu tässä ja syötiin tuossa lounaskin. Turistun niitä näitä. Raumalle vaan terveisiä, jos videon katon. Vähän meinaa vettä ripsiä tässä. Ei jaksa laittaa takkia päälle. Essäpäin on kirkkaampaa. Vielä on muutama kilometri matkaa tänne Anterin mukaan. No niin, nyt on saatu leiri pystyyn tonne. Siellä on mun teltta. Se on Anterin mukaan. Tuolla ja alkoi puottaa vettä ja sai ekaa kiilon maahan, niin rupesi tulemaan vettä. Sai äkkiä sen verran pystystä, että nakkasin rinka sisälle ja sitten vetelin narut siinä. Ei kerännyt pahasti mikään kastu. Mutta tuli kyllä vettä vähän aikaa melko runsaasti. Ihan hyvällä paikalla teltta tuossa on takana on tuo Anteripään tunturi. Vähän puita ees, mutta ei viti ruveta raivaamaan niitä siitä nyt. Kamerakin heiluu niin kuin heinämies. On kyllä makien näköinen paikka ja makien näköinen tuo tupakin, mutta on väkiä sen verran, että en mä viiti mennä kuvailemaan. Tuohan niinku joku kelomökki tuo. Täytyy jossain vaiheessa katsoa, että pystyykö vähän kuvaamaan tuo tupa. Tunnin päästä varmaan tuossa pääsee saunaan. Tuota vähän kattelee vaatetta yöksi päälle, mitä laittaa mahdollisimman paljon. Silloin kun Luirolla kävin saunassa, niin sen seuraava yö niin paleeli ihan hullun lailla. En tiedä, johtuu se sitten justiin siitä, että oli saunamassa käynyt, mutta toki silloin mä menin melkein sieltä saunasta suoraan makuupussiin. Nyt siitä on jo pian tunti, kun on tullut saunasta, että se on vielä ainakin tunnin verran varmaan hereillä. Mutta mieluummin niin päin, että sitten keveänä yöllä, kun pitäisi paleellessa laittaa lisää. Jos tulee kuuma, niin aukaisee makuupussi vetokettu, niin se on helpompi. Olisi sillä ihan mukava nukkua kunnon unet, kun huomenna yli 20 kilometrin päivä.
Ja huomenta. Se on 5. vaelluspäivä lähtenyt käyntiin. Juuri lähettiin tosta Anterin mukkasta. Herätys oli 6.30 ja tavoite oli 8 lähteä liikenteeseen, mutta oli ollut pakkasta yöllä ja teltta aivan jäässä. Niin sen kuivailemisessa meni sitten sen verran kauemmin aikaa, että 8.40 lähettiin sitten kävelemään. Mä kävelen nyt saman kaverin kanssa, joka kanssa eilenkin. Illalla saunottiin tossa. Oli kyllä pikkusen helpottava ja mukava kokemus päästä Anterin mukaan saunaan. Ei oo suotta sitä saunaa kehuttu. On kyllä paras ulkosauna, missä on käynyt. On kyllä huiput löytyt. Siitä ei vittinyt kuvaa, että kun oli sen verran ahkerassa käytössä. 20 telttaa ja äkkiä saman verran riippumattoja ja autiotupa täynnä väkeä. Että porukkaa oli kuin pipoo siellä. Todella komea kelohonka siinä. Yksi kauneimmista mitä on nähnyt tänne. Hienon näköistä väriloistetta. Sarapieran Muurivaara on tämä tunturi. 635 metriä korkealle. Nousee korkein huippu. Mitä ootte mieltä tästä näkymästä? Ruska alkaa olla parhaimmillaan. Pikkusen meinaa tuuleksia tälle Muoravaara, Purnukavaara kupeessa. Mikä tämä on? Muoravaarakka Purnukkavaaran kupeessa. Tosta kohta lähdetään laskeutua alas tonne Muoravaarakan tuvalle kohti lounastaukoa. Linssi on vähän lähmän, niin kaatui kamera äsken tonne kenttään, enkä saanut puhistettua sitä kunnolla. Pitää tuvalla putsata. Raumalainen tapa ylittää joki. Jyväskyläläinen tapa ylittää joki. Lähettiin tosta. Ja mulla on ottalampukin päällä. Muoravaaran ruoktusta lähettiin äsken kohti Pirun porttia. Ja pidettiin siinä semmonen reilun tunnin tauko ja syötiin. Näin poispäin. Nyt tästä sitten noustaakin tunturiin vähän ajan päästä. Ukselmapäätä kohti, ei ehkä ihan laelle asti, mutta sitä kylkeä noustaa. Ja sitten kohti Paratiisikurua. Kuulopuheitten mukaan Suomen kaunein paikka. Tuolla takana Riitelmäpäätunturit nousee 664 metriä korkealla. Sinne kun kiipies, niin saattaisi olla kai teilläkin tukka liehumaan tuulessa. Siinä Pirun portti olisi eessä päin. On komian näköinen se. Siinä on takana Pirun portti. Paratiisikurusta sanotaan, että tämä on Suomen kaunein paikka. Onhan tämä aivan mieletön. Tässä on kyllä ihmisen ihan mukava istua. Tätä varten ihmiset vaeltaa 10 kilometrejä erämaa. Ja kääntyy sitten takaisin kotimatkalle.
2 kilometriä on Tuvalle matkaa. Ja niin pääsee sitten syömään. Syöminenhän on niinku tämän homman paras laji. No joo, kylläpä sitä 5 vaelluspäivää alkaa olla paketissa. Ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Se olisi 6. vaelluspäivä alkamaisilla. Se joku aika sitten heräsi. Vähän pakkailin kamoja tuossa märkänä, kosteana. Tupa on niin täynnä, että ei sinne ole toivokas saa kuivumaan mitään. Ja jos tuossa Porttikosken tuvalla sitten saisi kamppeita kuivua, kun lähtee oikein ajoissa sinne. Vähän makuupussia ja vaelluspaita ja muuta. Täytyy vaeltaa toinen. On mulla onneksi toinen paita tuossa. Tuntuu joko se kiehoutuu. Puurovesi kiehumassa, syön tuossa tuplapuuro ja kiisseli ja kahvin juokasi. Sitten yritän niin nopeasti lähteä liikkeelle kuin mahdollista. Sitä 12 kilsaa on Porttikoskelle matkaa. Ilmeisesti osa siinä on poluutonta. Joku 2-3 kilsaa ei pitää pulokua. Vettä on tullut kaiketi koko yö. Eilen illalla kun Inritsillä tilasin tuossa ennuste, niin jotakin rankkasatteita mainitsi vaan senpä näkee. Kyllä katson 12 kilometriä menee vaikka päällään seistä. Mä pidän tän ison kameran tämän päivän tuolla kameralaukussa, kun tuolla satelee niin paljon. Ja sitten on varmasti kaikki pusikot märkiä, niin tarvitsee sitten suojella sitä tuolla. Jos kuvaa jotakin tuossa matkalla, niin kuvaan tuolla pikkukameralla sitten. Kyllä tämmönen tiskiratti onkin hyvä varuste teltan kanssa, niin saa kuivattua tuon teltan, kun yön satanut ja muutenkin sitten kosteusta märkä. Niin. No joo, läksin liikenteeseen tuosta Sarvijoen kämpältä nyt yksinään taas. Pari päivää tuossa vaelsin se Janin kanssa, joka on tuolta Raumalta. Hammaskurun tuvalla tavattiin sinne. Matka oli sama, niin talsittiin sitten pari päivää kahdesta. Rinkka on keventynyt muutamia kiloja tässä reissu aikana. Ja totta se huomaa. Ja tässä nyt seurailen Sarvijoen vartta. Onkohan tuo Sarvijoki nimeltä? Kai se Sarvijoen kämpälä. Muutamia kilometrejä ja sitten pätkä menen maantiekurua, ja mikä menee Aittajärvelle, ja sittenpä siitä polku loppuukin tonne Porttikoskelle päin. Tai itse asiassa tuolla Janilla oli joku semmonen kartta tänne UKK, mihin on piirretty tämä, itse asiassa juuri tämä reitti, mitä mä kävelen. Olisiko joku Lumikurun kierros nimeltään 125 kilometriä ja Sarvijoelta Porttikoskelle, niin siinä on ihan punaisella merkattu se reitti. Ja että menis polku. Minun Kalatson kartassa, silläkin on Kalatson kartta, niin ei näy siinä polkua mun kartassa. Siinä näkyy vaan, että vähän eteenpäin niin se polku päättyy. Ei ollenkaan Porttikoskelle päin käänny siitä polku. Mutta siitä on semmonen 2-3 kilometriä oli sitten polku, eli ei niin. Se yhden vaaran yli. Minä nyt tosiaan kuvaan tällä Sonyn pikkusella action kameralla. Ääni ja kuva ei välttämättä ole ihan samaa laatua. Ei ole mitään ulkoista mikrofonia tässä mulla. Mutta koitetaan pärjätä sen kanssa. Vähän suolapähkinöitä täällä jossain Kaarnepään kupeessa syö. Kyllä noiden tunturisakulettujen päivien jälkeen niin on se vain mukava kulkia ihan mehtässäkin täällä.
Tuntureita näkyy just tällä hetkellä, ei nyt näe, mutta tuntureita kuitenkin näkyy tuolla. Tää on ihan mukava vaihtelu. Ihan hyvä kyllä, että huomasin, että ne on rikki ne mun vaelluskengät ja kumppareilla sitten läksin tänne, että kyllä olisi niiden kanssa ollut sukat märät joka päivä melkein läpi asti, että eihän mulla nyt ole ollut käytännössä villasukkakostia tässä kumisaappaassa. Nyt mennäänkin sitten ihan poluutonta vähän matkaa. Sitä pitäisi vissiin jostakin polku mennä, kun se sanoo tuo äijä, että kyllä meni polkuja tälläkin puolella. Äkkiseltä en näin, mutta katsotaan, eiköhän tuolta kohta jostakin löydy polku. On kyllä kivinen polku kulkea tämä. Joo, mä just olin Porttikoskelle aivan näissä. Just lähti 2 ihmistä. Tupa on tyhjä. Ja vähän peremmällä. Mä lyön tänne tulepesään ja asetun taloksi. Rupen syömään. Joo, vaikka syömään Ei oo kyllä pitkään aikaa niin ruokatuoksunutkaan näin hyvälle kuin nyt. Tätä on voita paljon. Vaeltaessa tarvii paljon voita. No joo, tuossa tuvassa on 3 ukkoa meitä, niin mä alan tässä nukkumaan vähitellen. Päivä 6 tullut päätökseen. Huomenna sitten kohti Rautulampia lähden tästä tallustelemaan. Alkaa reissu olla niinku voiton puolella. On mukavaa, kun sanot tuossa kamaa kuivailla ja tähän ruokaa ja näin poispäin. Hieno reissu on tähän asti ollut, mutta ei muuta kuin hyvää yötä. Oikein hyvää huomenta. 7. vaelluspäivä on alkanut ja ihan 2 minuuttia sitten lähdin tuosta Porttikosken tuvalta. En siinä taas kuvaillut sitten, kun pari muuta vaeltajaa siinä. Toinen nukkui vielä ja toinen aloitteli aamutoimia. Tuplapuuro ja kisseli pohjalle ja kamaa kantoon. Tänään sitten kävelenkin Lankojärvi, siellä lounas, Rautulampi, siellä ehkä pikku eväs ja Niilan päälle asti 22-23 kilometriä on matkaa ja Niilanpään päivätuvan kupeeseen sitten jää yöksi ja siitä sitten
kieri alas se viimeisen 3,9 kilometriä. On viikko tässä kohta puoleen oltu ja uutispimennossa. On kyllä ihan jepulis. Sateinen päivä, aamupäivä ainakin. Eilen illan tilasin sääennusta, niin pitäisi vissiin tuossa puolen päivän kantturassa loppua tää sade. Vähän tämmöstä soisen puolesta on tää polku vissiin tällä puolella. Ja jossain kohtaa sitten täällä niin ylittelen tän Suomujoen, kun sopiva ja turvallinen kohta löytyy. Iso kamera on taas laukussa. Kuvaan tällä pienellä mitä kuvaa. Kävelin tuossa ajatuksissani menemään ja oli joku poluhaara unohtunut sitten. Kattoin. Olen lähtenyt väärään suuntaan. Onneksi en ole mennyt kuin parista metriä. Mutta en palaa, mä menis mettään halki. Rupesin ihmettelemään, että yhtäkkiä, että eikä tänne näin kauas Suomujoesta pitänyt mennä. Mä vähän luulen, että tänään ei ole se päivä, kun kannattaa hirveästi seikkailla. Sen verran on taivalta tuossa eessä muutenkin. Tuossa eessä on tuo tulipaikka tuossa Niemenkärjeeseen. Siitä pääsis vissiin kahalaamalla yli sillä, että polveen asti on vettä. Mä en oo yhtään tuota ylitystä tällä kahalla. Sillä että kengät joutuu ottaa pois. Mä kyllä jaksa kahlata nyt tekee. Hirviä hommaroita riisumaan kamppeet ja pakata ne tonne rinkkaan. On se tuo mielenkiintoinen kokemus tuo Jääkylmäjoki kahlata yli, mutta tuolta eempää pääsee. Turvallisesti kyllä sitten saappat jalassakin. Tietääkseni. Viimeistään sieltä mistä Lankojärven tuosta vähän ohi ja siitä kun. Jossain tuolla Facebookin keskustelussa ennen reissua niin joku kaveri suositteli aamupalaksi tuplapuuroa ja mä olin sitä mieltä, että kyllä mäyheillä pärjättä, kun mä kotonakin syön puuroa. Ei sitä vaan usko, että kuinka paljon täällä niin äkkiseltä, että kuinka paljon enemmän täällä tulee sen nälkä ja herkemmin ja isompi. Täytyy kyllä kiittää sitä kaveria, joka sitä suositteli. Mä oon aamulla vetänyt iltapuurokki ja tuplapuurot. Sitä kun on kotona tottunut siihen, että kun viikon syö jotakin leivänkänttyä sillä töissä. Ja syö sitten ruuan perjantaina rillillä ja sunnuntaina kotona. Niin sillä viikon perjantaina. Joo, sitä eilen tuossa, mä olin joskus 2:45 tuossa Porttikosken tuvalle. Jännitäs vähän kamera. Kerkesin laittaa tuleet sinne ja kaikki kamaa kuivuu ja oikeastaan aika hyvin kuivaksikin osaa ja syödä. Ja siinä sitten sain pannukahvit keitettyä. Tuli vanhempi herrasmies tuvalle. Voittiin sinä raatikoimaan sitten ja jouttiin pannukahvia. Oli 35 vuotta kulkenut täällä Urho Kekkosen puistossa. Ristiin ja Lapissa ylipäätään. Kessää talavia. Vissiin enimmäkseen sanoi tähän yleensä lokakuun alkupuolessa tullut tänne. Täällä ei silloin kuin vanhoja miehiä. Ja nuoria ei näytä. Mutta nyt hän sitten tuli tähän ruska-aikaan. Muutaman päivän reisulle. Talavihin ruukaa kans käy ahkiota vetämässä täällä. Luirolla saunomassa. Joo, siinä kyllä juttua riitti meillä illassa sitten. Löytäjä saa pitää. Löysin roksin tuolta maasta. Poimitaan mukaan, niin ei me karhun tassu.
Piti ruveta urheilemaan ja kokeile saappala yli, niin hörppäsi vettä tuossa vähän. Oi että. Onneksi sen verran vähän vaan, että taisi meitä lähinnä villasukkiin. Kuivat löytyy sitten tuosta. Ei auta kun lyö roksit ja alkaa kahlata yli. Ensimmäinen kahlu täällä. Ei tuo nyt montaa metriä oo, eikä siinä oo olisiko poloveasti. Katot. Mä en ylitystä nyt ole kuvaamaan. Mä joutuisin sitten kahlaamaan 3 kertaa, kun ensin jättää kameraa ja kahlata yli ja sitten hakkeen kameraa takaisin. Niin en kuvaa. Ei muuta kuin sinne vaan. Pikkus oli kylmää tuo vesi. Ei saanut housuja tarpeeksi ylös, niin kastui pultut. Ei muuta kuin tupaan kuivattelen. Tästä on vielä jonkun matkaa sinne. Joo, tyhjimmästä päästä kärsii koko ruumis sitten. Voi paska. Laiskuuttani en ruvennut housuja ottaa pois. Nostin niin ylös kuin sain. Tippasi sitten pikkusen tuosta polven yläpuolelta. Semmoista se on. Vaan onneksi tuo teidän kattaa toistaiseksi näyttäisi satavan. Löytyi kuivaa vaatetta heti tosta rinkasta nopeasti päälle. En näkänyt sitä kuinkaan. Eikä nuo saappat onneksi kastunut kovin pahasti vissiin. Onneksi on pitkäsput, niin ei tarvitse kenkiä kastella. Painoin sauvan tuossa puulla seistessäni tonne suohon, niin ei vastannut mihinkä, paino vaan syvemmälle. En tiedä kuinka syvälle olisi mennyt, jos olisi painanut. Vähän rautuojan tuoretta. Kyllähän tuo rupeaa väkisikin jo vähitellen taas koivissa tuntumaan. Melkoista ravia tullut varsinkin tuosta Lankojärveltä tämän. Pätkään ihan näillä näppäimillä pitäisi tulla näkyviin Rautulammen tupaa ja pääsee vähän leväyttämään. Paistetaan vettä kerroksia vielä. Viimeisillä mahdollisilla taipaleilla. No joo, saaputaan tähän uudelle tuvalle. Hyväs katto. Joo, mä lähdin tosta Rautulammen tuvalta. Siinä jonkun verran oli väkeä ja lisää lappaa pyöräilijöitä. Mä siinä vähän join ja huokasin. Laittoin kuorihousut päälle, kun sataa täällä taas. Näin. Se on viimeinen etappi Niilan pää. Tai sitten katsotaan, että jatkanko suoraan kiilo päälle tänään. On tässä viikon ajan melkein saanut seurata tätä ruska etenemistä, niin ei ollut lähtiessä täällä kiilopään lähettyvillä tämän näköistä, että on ruska kyllä edennyt hyvin ja saanut seurata sitä kehitystä tässä viikonpäivät. On ollut upeita maisemia ja upeita ruskaa. En malttanut olla kaivamatta isoa kameraa laukusta. Ei kerta kaikkiaan. On tullut tämä vaellus siihen pisteeseen, että on nousemassa viimeistä kertaa tunturiin. Raututunturille on nousemassa täällä ja tämä on viimeinen tunturi sitten tällä reissulla, tällä vaelluksella. Tämän päälle kiipeän ja siitä laskettelen sitten alas kiilopäälle ja on tämä 7 yön vaellusreissu taputeltu siinä. Tämä 7. vaelluspäivä on tulee olemaan varmasti kaikkein, no en tiedä onko kaikkein raskain, mutta kaikkein pisin.
niin tuli heitettyä viikon vaellus tuonne Urho Kekkosen kansallispuistoon. Ja nyt on takaisin täällä Kiilopäällä. Oli tarkoitus tulla tähän vasta huomenna, mutta mä ajattelin, että mä kävelen jo tänään ja otin petipaikan tuosta hostellista. Ja pääsen suihkuun ja vähän nuoleskelee haavoja. Oikein kiva, jos oot tänne asti jaksanut videon katsoa. Ja mikäli tykkäsit videosta, niin laita sinne sitä yläpeukkua ja jätä kommenttia. Mikäli et ole vielä kanavan tilaaja, niin harkitse tilaa sitten kanavaa. Ei muuta kuin nähdään seuraavissa videoissa taas. Näkemiin.